Turun linna on kiistämättä yksi Suomen ikonisimmista rakennuksista. Se perustettiin 1200-luvun lopulla yhdeksi Ruotsin valtakunnan tukikohdista nykyisen Suomen lounaiselle rannikolle ja on toiminut historiansa varrella vankilana, sotilaslinnana, varastona ja Ruotsin kuninkaiden ja herttuiden asuinpaikkana. Vaikka nykyisin tämä linna sijaitsee vakaasti osana manteretta, rakennettiin se alun perin pienelle luodolle Aurajoen suistoon. Se ei kuitenkaan ole Turun seudun ainoa linna, eikä edes vanhin sellainen. Toinen linna löytyy esimerkiksi Kaarenasta Kuuston saarelta. Tämä on Kuuston piispalinna, ja vaikka se rakennettiin suunnilleen samoin aikoihin Turun linnan kanssa, silloin aikanaan Turun linna on huomattavasti tärkeämpi paikka. Ensimmäinen linnoitus tällä paikalla oli puinen, josta kutsuttiin piispan kartanoksi, kunnes kivinen linna korvaisi sen 1300-luvun puolivälissä. Linna oli virkautettu Turun piispalle, ja sieltä käsin hoidettiin lounaisen Suomen sekä uskonnollisia että maallisia asioita. Loistoaikanaan 1400-luvulla linna oli huomattavasti pahasta puolustuslinnaketta Turun linnaa edistyksellisempi, loistokkaampi ja vauraampi. Siellä oli jopa Suomen ensimmäinen sisäklosetti. Sieltä tulevat tuotteet tosin päättyivät linnan sisäpihalle, mutta ainakaan piispan ei tarvinnut matkata ulos tarpeelleen. Linna paloi ainakin osittain vuonna 1485, ja sen kunnostuksesta huolimatta sen arvo ei enää koskaan palannut entiselleen. Viimeinen piispa poistui sieltä 1522, minkä jälkeen linna oli hetken aikaa tanskalaisten valloittama. Lopulta Kustaa Vaasa valloitti sen takaisin, mutta määräisi sen tuhottavaksi vuonna 1528, sillä uskonpuhdistuksen myötä katolisten piispojen suuri valtakeskus ja omaisuus sai väistyä. Linnan kivistä osa päätyi Turun linnan seiniin, osa Piikkiön kirkkoon ja osa jopa Kastelholman linnaan Ahvenanmaalle. Tämä ei kuitenkaan ole edes ruotsalaisten ensimmäinen linnoitus Turun seudulla. Sitä pitää hakea. Liedosta 10 kilometriä Turun linnasta Koilliseen. Tämä on Liedon vanha linna, yksi Suomen merkittävimmistä muinaislinnoista. Vaikka Liedon vanha linna olikin enemmän linnoitus- ja puolustuspaikka kuin hallinnollinen linna, se on ollut siinä käytössä huomattavasti Turun linnaa pidempään. Vanha linna on toiminut alueen keskuksena ainakin 3000 vuotta, käydään kauppaa koko Itämeren alueen kauppiaiden kanssa. Linnaketta ylläpitivät alun perin paikalliset hallitsijat, mutta ennen Turun linnan rakentamista sitä käyttivät hallinnon keskuksena myös ruotsalaiset 1100-luvun lopulta vartioiden Hämeen Härkätietä ja Aurajokea, jotka molemmat kulkivat sen vierestä. Sieltä käsin puolustettiin myös Koroisissa sijainnutta Turun tuomiokirkon edeltäjää. Kuitenkin Halistenkosken syntyminen maannousun seurauksena ja nykyisen Turun linnan rakentaminen murensivat linnoituksen merkitystä. Turun alueella oli muitakin muinaislinnoituksia, kuten tämä Pruusin linnasmäki Turun Räntämäessä, mutta Liedon vanha linna sijaittiin näistä merkityksessä huomattavasti pisimpään. Myös linnoitusalueen jälkeen tämä alue toimi hallintokeskuksena, sillä alueen maat toimivat ensin pappistilana ja tämän jälkeen naatelistilana. Vaikka Turun linna on Turun alueen linnoituksista ainoa, joka on säilynyt tähän päivään asti, on täällä todennäköisesti ollut linnoitus meitä suojelmassa ja vartioimassa siitä asti, kun täällä asutusta on ollut.